Haluan olla onnellinen, Katin. Ja tässä niinku tää on niinku vähän niinku shakkipeliä sillä tavalla, että miten tässä lähestyy. Niin tässä mä Kati, ja sä saat itse sitä sitten tietenkin niinku doseerata, mikä se on suomeksi, niinku annostella, kuinka, mutta kerro vähän itsestäsi tämän asian ympärillä. Haluan olla onnellinen. Kerro vähän, mitä sä haluat kertoa sen asian ympärillä. Tässä mä haluan. En mä tiedä, mä ajattelen, että jokainen yksilö täällä maapallolla haluaa varmasti olla onnellinen. Se oli jotenkin, se oli semmoinen, teikin se, ei aina voi niin kuin lisätä omaa onnellisuutta. Mutta samaan aikaa vähän niin kuin tuossa äskeisessäkin, että lisätä, ikään kuin jahdata, mutta sitten oikeastaan vaan ammentaa sitä, mitä on itsessä. Et mä ajattelin, että itsessä meissä kaikissa on paljon onnellisuuden, rakkauden voimavaroja, jotka on ehkä ei ole täysin käytössä, niin ehkä mulla oli ehkä enemmän se, että saada, niin kuin, saada käyttöön se oma potentiaali onnellisuuden ja mä tiedän, että tämä rakkauskin kyllä tässä nyt on aika sama ehkä. Sä näytät hirvu onnelliselta. Onko sulla vielä parantamisen varaa? Tämä toimii jo. Ei se toimi. Otetaan seuraava konstellaatio. Tuli jo ennen tulokset. Joo. Kyllä. No, ehkä sulla sit voi olla. Tutkitaan, että onko vielä parantamisen varaa. Katsotaan, mitä se konstellaatio... Katsotaan, mitä se sanoo. Ja tässä, jos tämä olisi terapia, niin kun konteksti, niin mä kysyisin, no mikä sua estää tällä hetkellä ja kerropa vähän niin kuin sun historiasta, siis mitä siellä on semmoisia asioita, joita ehkä kannat mukaanas, joka katsopa sitä varjoa, mikä siellä on, joka sitä vielä niin kuin, kysyisi, mutta tässä mä en kysynyt, että katsotaan mihin me päädytään ihan. Ja jos sä haluat kertoa siitä jotakin, niin se on tervetullut, voit kertoa, mutta ei tarvitse. Mä ehkä kertoisin sen verran, että on sellainen niin kuin, ehkä semmoinen kiltteys ja semmoinen niin kuin muiden onnellisuudessa on paljon niin kuin keskittynyt muiden onnellisuuteen, perheenjäsenten, omien lasten ja sitä kautta tietysti omaakin onnellisuuteen, mutta ehkä jotenkin semmoinen pääsisi semmoisesta liiallisesta kiltteydestä myös ja vähän semmoiseen rohkeampaan terveellä tavalla myös niin kuin itsekäänpään, mutta niin kuin terveellä tavalla en tarkoita niin kuin jotenkin sellaista itsekkyyttä. Mutta sitten taas nyt kun nousee myös epäitsekkyys, ja sieltäkin tulee taas se on onnellisuus ja rakkaus epäitsekkyydestä. Mulla nousee vaan tämmöistä nyt jotain. Ei se ole mitään ihmehölinä. Vaan, se on niinku ihan, tässä on vaan se, kun tämä on tämä nauhoitus, casting juttu, siis et niinku konstellaatio kielellä, niin sieltä aletaan hakemaan niinku ikään kuin theory in praxis tasolla, niin kuin ei teoria, niin sieltä aletaan hakea, siis kun sä kerrot tänne niin kuin muiden kautta, niin sieltä tulee niin kuin kaksi käsitettä, sieltä tulee symbioositrauma ja sieltä tulee identiteettitrauma. Se on sen verran kovaa tykinruokaa, että mä en sitä niin kuin Facebook-sivulle niin laita. Siis, siellä alkaa, niin kuin mä sanon, punttitutista. Et siellä mennään ihan niin kuin toiseen ulottuvuukseen ja sitten se hymy hyytyy, kun sitä alkaa niin kuin, tavallaan terapeuttisena menetelmänä se tarkoittaa ihan yksinkertaisesti, että ne niin kuin ylimääräiset virheelliset sidokset alkaa kun vähentyä, jotka on historiallisia, siis joita me toistetaan sitten niin kuin
Et mulla on 10 kertaa identiteettitrauma ja 10 kertaa symbioositrauma ja sen takia mä niin kuin tämmöinen syöppötyönarkomaani siis, että jees. Mut katsotaan mitä, katsopa silloin 3 sanaa, niin miten sä jakaisit sen? Ei sitä tarvitse jakaa, olipa hassu kysymys. Niin, se on jo jaettu. Joo, ketä sä haluaisit niin kuin pyytää rooleihin? Ottaa Taijan. Taija, eli mitä sä kysyt Taijaa, mihin rooliin? Taija voisi olla haluan. Sopiiko Taija, että voit olla haluan? Sopii. Joo. Hyvä. Ja sitten Tati. Sen ottaa Tiian olemiseen. Olla. Tiia on olla. Hyvä. Ja onnellinen. Mä kutsun Asko. Asko on onnellinen. Jes, eli sopiiko Kati sulle, että me vaan aloitetaan? Joo. Eli taas semmoinen, niin kuin, mitä ei sanoilla niin helposti, saat hiukan tsekkaat itse sisälle niin, että sieltä tulee impulssi. Impulssi, että konstellaatio voi alkaa. Voi alkaa. Okay. Keneltä me kysytään ensin? Lähdetään olemiseen. Tiialta. Tiia. Mitä tapahtuu Tiiassa? Tulee semmoinen mielikuva semmoisesta isosta linnusta, joka on tosi kaunis ja se avaa, tiedätkö, ne semmoiset valtavat siivet, jolla se ikään kuin lähtee liikkeelle. Mulla on ehkä vähän surullinen olo, mutta kuitenkin semmoinen onnesta kumpuava. Ne molemmat tunteet. Semmoinen vahva mielikuva. Katso Katia ja sano, suru on kaunista. Suru on kaunista. Kati, katso olla ja sano. Minä tunnen sen. Minä tunnen sen. Tunnista vaan, Kati, mitä sun sisällä tapahtuu. Aika syvällä aivokerroksessa. Para tunnista, katso. Mulle tulee lämmin olo. Tulee jotenkin lämpö. Erityisesti tuonne niinku yläselän, niskan, kaulan ja yläselän alueelle lämpöä. Sano äänen,
Minä olen kaunis. Minä olen kaunis. Olla, katso Katia ja sano äänen. Minä näen sinut. Minä näen sinut. Keneltä kysytään sitten? Haluan. Kysytään haluan. Taija. Joo, minulle tuli oikeastaan sinne, piti oikein oikeasta selkeä, sinne innokas ja ryhdikäs olo. Että tuli sinne ehkä energinenkin olo. Sinne tuntemus, että piti oikein oikeasta itsensä. Katso Katia ja sano, yes. Yes. Kati katso, haluan ja sano, kyllä. Kyllä. Ja nyt niin kun, älä, sun ei tarvitse Katia tätä kauheasti kuunnella, että kun katsotte Katia, niin Katia alkaa olla lähellä semmoista transsitilaa. Nyt kun mä puhun siitä, niin se tulee pois. Ja semmoinen havainto. Ja silloin tapahtuu aivoissa niin kun, ihan jollain toisella tasolla. Uskokaa tai älkää. Kysytäänkö onnelliselta? Joo. Aluksi oli erittäin vaikea olo, surullinen ja se tämmöinen raskas olo alavatsassa. Ja mä halusin putoa nagu pois vasemman puolella. Mutta sen jälkeen, kun tunnistettiin seda surua, niin mulla aika se olo muuttui helpommaksi ja helpommaksi. Ja nyt vielä on vähän vaikea olo, mutta paljon parempi kuin alussa. Koska siellä onnellisuutta asia oli kaukana, että se oli aika semmoinen surullinen olo, vaikea olo. Mutta nyt on mennyt paljon helpommaksi. Katso Katia ja sano, me olemme surullisia. Me olemme surullisia. Kati katso onnellinen ja sano, minäkin olen surullinen. Minäkin olen surullinen. Tässä me ollaan nyt semmoisessa, kun mä alan kysyä esimerkiksi Katilta, mä alan nyt kysyä älyllisesti, niin mä itse asiassa toimin konstellaatiota vastaan, koska niin kun suurin piirtein kaikki, mitä konstellaatiossa tarvitsee tapahtua, on jo tapahtunut. Ja sitten kun mä tuon sen niin kun älyllisen, mutta mitä sä näet Katilissa? Mä kysyn kuitenkin. Mä en oikein osaa sanoa jotain niin kuin vähän tosi pysäyttävää ja koskettavaa. Kati, laita käsi sydämen kohdalle. Laita käsi sydämen kohdalle.
Ja koita sanoa ääneen. Annan surun olla ja tulla. Annan surun olla ja tulla. Annan surun olla ja tulla. Oikein hyvä, Kati. Anna sen vaan olla siellä ja vaikuttaa ilman, että kauheasti ajattelet. Anna sen vaan olla ja vaikuttaa. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Sopiiko, Kati, että kysytään toinen kierros vielä? Joo. Keneltä haluat kysyä? Haluan mennä takaisin siihen haluan. Taijalta. Taijalta. Rauhallisempi kuin äsken, varma, hyvä olo on. Rauhallinen. Katso Katia ja sano, Kati, onneksi olkoon. Kati, onneksi olkoon. Kati, katso, olla. Haluan. Haluan, anteeksi. Sano, kiitos. Kiitos. Haluan, kiitos. Hyvä. Keneltä kysytään sitten? Haluan kolkuttaa vielä Tiian olemiseen. Tiia oli olla. Mm. Joo. No, mun tekee ainakin mieli halata itteeni nyt tässä. Ja tälleen heijata, kun semmoista jotain. Mulla tulee ehkä nyt enemmän semmoinen pehmeätä, semmoista ihanaa kissaa, kun saa oikein tälleen heiluttaa. Pörröstä, joka tuoksuu tämmöiseltä turkilta. Katso, Kati ei ole sanonut. Kehdossa on hyvä olla nyt. Kehdossa on hyvä olla nyt. Ja maistele, Kati, vaan sitä. Sinun ei tarvitse kauheasti edes kuunnella mua. Teidän keho kertoo just kaiken, mitä tarvitsee kertoa. Sanat vaan vei sitä väärään, mutta maistelet sitä. Eikä sun tarvitse tehdä sitä, kun vauva on kehdossa ja tarttuu varpaisiinsa kiinni. Anna sen laskeutua. Ja se voisi olla itse asiassa hirmu hyvä paikka lopettaa konstellaatio, mutta kun me ollaan äänityksessä, niin mennään eteenpäin. Kysytään vielä. Kysytään Askolta onnellisuuden tilaa. Se tärkein osa on oleminen. Minä olen vaan tulos. Ja se oli niinku erittäin hyvä niinku kuunnella just sitä olemisen osa. Ja kun hän otti itsestä niinku kiinni, niin minä olen semmoinen iso ja mä
olen olemassa ja ottamasta sinusta kiinni, jos sä vaan pystyt olemaan. Minä olen olemassa. Mä olen usko tulos, mutta se oleminen on tärkein osa. Katso Katia ja sano ääneen. Me olemme yhtä ja sinä tiedät sen. Me olemme yhtä ja sinä tiedät sen. Kati, katso onnellinen. Sano ääneen. Minä tiedän sen. Minä tiedän sen. Tässä Zoomissa ei voi antaa edes koronahalauksia, mutta voit mielessäsi kuvitella, että olet Askon halauksessa. Mä olen täällä. Hyvä. Keho haluaa tulla lähemmäksi. Huomaa, että keho niin kuin taipuu sinne suuntaan. Oi. Kiitos teille. Nytten ruvetaan lopettamaan tätä konstellaatiota. Eli Kati menee sillä tavalla, että mä kysyn, onko se ok, että me lopetetaan tämä konstellaatio. Eli sen verran niin kuin sanotusta, että siinä tapahtuu niin syvällä tasolla. Me ollaan niin nuori ryhmä, että niin kuin sanat niin kuin on prostituoitua. Niin kuin sanoilla ei ylety likikään sitä tasoa, mitä siellä tapahtuu. Se tässä tilanteessa juuri nyt. Eli sillä tavalla, että Taija, kiitos, että olit haluan. Nyt olet Taija taas ja Taija vastaa, että kiitos, että sain olla haluan ja nyt olen Taija taas. Kiitos Taija, kun olit haluan ja nyt olet. Nyt olet Taija taas. Kiitos, että sain olla haluan. Nyt olen Taija taas. Kiitos Tiia, kun olit olla. Nyt olet Tiia taas. Kiitos, että sain olla olla. Nyt olen Tiia. Kiitos Asko, kun olit onnellinen. Nyt olet Asko taas. Kiitos, että sain olla onnellinen. Ja nyt olen Asko taas. Loistavaa. Mitä, Kati, haluatko sanoa itse jotakin tai haluatko, että ihmiset sanoo niin kuin roolien ulkopuolelta jotakin? Mä haluan ainakin sanoa sen, että mulla on niin lämmin. Siis mun kehossa on tosi lämmin. Vaikka mä oon täällä, mä sanoin, että täällä on aika viileä. Nenänpää, piti testata, että onko nenänpää. Nenänpää on viileä vielä, mutta muu keho on niin kuin lämmin. Ihanaa. Ja kyllä mä oon jotenkin vaikuttunut tuosta surusta. Että kyllä se on mun elämästä. Kyllä se on. Joo, mä en ole mikään surun ekspertti, mä oon aika huono surussa, mutta suru on, niin kun, se on ihan eheytymisen yksi niin kun, perusvoima. Ja sieltä se jäi niin kun, ikään kuin, nyt mä sanon taas sanoilla väärin, en mä osaa sitä sanoa oikein, mutta antaa sen surun olla ja kokea sen surun. Se oli niin kun, läsnä tuossa ja niin kun, jos tämä ei olisi tämmöinen niin kun, ikään kuin nauhoitus tai tämmöinen, niin sit mä olisin ehkä voinut hiukan vielä niin kuin tökkiä sitä siihen suuntaan enemmän. Mitä sieltä löytyy? Mikä on se niin kuin integroi? Mä voin puhua nyt ihan väärin, siis, mutta mä sanon nyt, että mikä on ikään kuin se integroimaton suru, joka niin kuin nostaa sen onnellisuuden seuraavalle tasolle. Siis, kuulostipa hassulta, mutta ei se mitään. Hyvä. Haluatko kuulla, mitä? Joo. Joo, kiva. Eli ne, jotka oli rooleissa, niin saa mielellään
mielellään sanoa, lisätä jotain, jos haluaa lisätä. No mä ainakin haluan kiittää, Kati, sua. Tää oli jotenkin tosi kaunista. Mä koin aika voimakkaasti täällä ja siinä liikkui jotain tosi kaunista surua niin kuin mun läpi ihan ja oli jotenkin tosi fyysinen olo, että siis semmoinen, että kiitos. Joo. Mä tunnen sen myöskin hyvin vahvasti täällä, se semmoinen kaunis suru jostakin syystä. Niin. Yes. Hyvä. Muuta. Samoin kiitoksia, että sain olla mukana tässä. Tässä näin se oli hyvä kokemus. Kiitos. Joo, kiitos myös mun puolelta. Ja se oli erittäin hyvä aina katsoa, että sä Kati, että ne osat, että sä aloittit olemisesta. Ja onnellinen oli viimeinen. Että se onkin se ensimmäisen askel ja viimeinen, mikä on niinku tulos. Että se, et se on se, missä on se intuitio. Tai mitä se suomeksi on? Joo, intuitio. Joo, intuition. Että se oli, että se on niinku oikea sinussa. Että askeleet olivat niinku oikeassa niinku järjestyksessä. Että jos olisi aloittanut niinku onnellisuutta, niin se oli aika vaikea niinku raskas niinku olo, mutta se meni koko ajan niinku paremmaksi. Niin että se oli niinku erittäin niinku hyvä niinku katsoa, että sulle semmoinen se intuition on niinku olemassa, mistä niinku pitäisi niinku aloittaa ja mihin niinku, milloin se tulos niinku tulee. Et kiitos. Hienoa. Tätä voisi laittaa johonkin internettiin ja myyntituotteeksi, että pitää vaan kiistellä, mitä tuotot jaetaan. En mä muista, oliko se, ei se ole teistä ketään sillä hypnoosiryhmällä. Ei se kai jo taiekaan ollut. Siellä oli yksi semmoinen, joka oli hiukan epävarma työnohjauksessa ja sitten se hymyili niin hirveästi ja sitten se kysyi kauheasti, mitä hän tekee. Mä sanoin, ei sun tarvitse mitään muuta kuin istua, niin ihmiset tulee terveeksi. Säteili semmoista niinku jotain niinku, se ei ole tekemisen asia, se on niinku, se on jonkun muun asia. Sitten meillä on hienosti 8 minuuttia aikaa. Mä olen onnellinen ja surullinen ja kaunista on. Mä laitan teille kaikille viestin niinku 2 viikon päästä on seuraava sessio, silloin voi tehdä oman konstellaation. Mä laitan viesti, vastatkaa siihen viestiin, jos sä oot tulossa. Mä laitan jollekin edellisen vuosikurssin, mulla on muutama sähköposti, niin mä laitan niille niin kuin mahdollisuuden tulla. Et ihan mitä sydän sanoo ja järkeäkin voi hiukan käyttää, jos haluaa. Vastatkaa, jos haluatte osallistua. Et 3 sessiota mä pidän ja mun tavoite on se, että maaliskuun loppupuolella mä aloitan jonkun tämmöisen niin kuin suurin piirtein 6 kerran session, josta mä vähän rahaakin, mutta ei siihen kenenkään talous. Mä oon ajatellut 20 euroa kerta ja 30 euroa, jos tekee oman konstellaation. Siis mä rakennan tätä pikkuhiljaa ja tää on niin kuin jotain siltä väliltä, että mitä tulisi isona, eikä tämä nyt ole mun juttuni. Siis tämä on niin jotain, mitä mä teen sen takia, että mun kuuluu tehdä tätä ja sen takia, että mä osaan tehdä tätä. Se on jotain semmoista. Lyhyet maks minuuttia, eikä minuuttikaan, 40 sekuntia. Hesu, missä meet nyt? Mä menen ja Viron. Viron Jari saa viimeisen sanan, sieltä tulee aina niin uskomattoman hienoja juttuja, että se
Otetaan tupla äänitys. Heikki, mitä? Joo, nyt pääsi pikkusen jyvälle ja tota, tähän niin kuin ikään kuin tunnetilaan mukaan. Ja tota, paljon kaikenlaisia mietteitä. Se, että tässä tulee kuulluksi eri tavalla, niin se Tapsan kanssa on puhuttu munkkikahvin ääressä niin kuin tuosta kuulluksi tulemisesta ja sen eri keinoista. Et se oli tässä viimekertaisessa. Et kyllä mä saan tässä niin kuin eväitä omiin sessioihin ja mennään eteenpäin. Hyvä. Meillähän Hesu on tota, semmoista, sanooko sitä israelilaista systemaattisen luovuuden tekniikkaa niin kuin vienyt eteenpäin, eli Heikki Hesun ummeliin. Ja me on yritetty sitä joskus miettiä, että miten konstellaatio niitä saa yhteen, mutta siinä on lasikatto tullut vastaan, että ei ole vielä keksitty sitä, mutta ei se tarkoita, että mistä keksitä siis. Tuija, mitä mietteitä? Sulla on mute. Siis ollaan mielenkiintoista ja hienoa saada seurata täältä, miten tämä tapahtui. Ja itselle tuli mieleen vahvasti se, että kuinka vaativa rooli onkaan, tai kuinka taitava pitää ollakaan, ketä ohjaa tätä sessiota. Siihen harjoituksia ja tota noin niin, itse harjoittamista ja sitten varmaan joku tämmöiset niin kuin raamit, että miten minä etenen tässä prosessissa. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitos, kun olet mukana. Asko, mitä laadunvartijan näkökulmia haluat sanoa? No se oli ensimmäinen kerta minulle osallistua niin Zoomin konstellaatiossa ja kaikki niin toimii, niin että se oli erittäin niin mielenkiintoinen niin kokemus, että mutta tulen osallistumaan myöskin niin seuraaviin niin kertoihin, niin että se toimii niin kuin kaikille, että ei vaan noilla, jotka niin kuin osallistuvat roolissa, että kun sä puhuisit, että Hellinger oli siellä Afrikassa, niin ne shamanit niin kuin tekivät myöskin niin kuin semmoisessa heimossa, niin kuin, että kaikki osallistuvat. Että jos joku no oli semmoinen niin kuin prosessi jokun kanssa, että se ei ollut niin kuin semmoinen face to face, vaan se olikin, niin kuin kaikki olit siellä niin kuin, siellä sökkelissä, mitä se on se. Että se toimii niin kuin jokaisella, että jokainen niin kuin saa antaa ja saa myöskin. Että siinä mielessä niin kuin, kiitos kaikille niin kuin osallistujille. Kiitos Asko. Kiitos. Eli se antamisen, saamisen tasapaino on se niin kuin yksi, joka tähän pohjautuu. Sami, mitä ajatuksia? No sellaisia, että tätä kyllä tekee mieli jatkaa ensimmäisenä semmoinen ajatus. Että noin tekisi mieli oppia vähän lisää siitä ihan pelkästään tässä niin kuin, vähän niin kuin tarkkailijankin roolissa, että mitä tapahtuu ehkä seuraavalla kerralla tai jotenkin näin. Tässä vähän näkökulmaa ja nyt tuli tavallaan tämä peli selväksi tässä, että miten tämä toimii vähän enemmän. Mutta mä uskoisin, että tässä on vielä niin kuin hirveästi näkemättä, että ei osaa sanoa, mitä se on. Mutta ihan kohteena ekalla kerralla, niin ainakin osaa sen sanoa, että miltä se tuntui ja hyvä oli lähtölaukaus siinä mielessä. Oikein paljon kiitoksia kaikille. En ehtinyt vielä sanoa ja kiittää. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Joo, ja hyvä. Mä yritän sanoa että niin kuin sitä mukaan, ja se on niin kuin sen tota, ja tämä on mennyt hyvin, siis, että tämmöisessä ryhmässä iso vaara voisi olla, että se menee semmoiseksi niin älylliseksi pyörittelyksi, mutta ei ole yhtään mennyt. Siis, että vielä voi vähän uskoa maailmaa. Hyvä, Tiia, mitäs sä mietit just nyt? No en ole enää väsähtänyt. Mä oon ihan energisoitunut täällä, kun mä tulin tähän vähän sillä lailla väsähtäneenä. Niin mä oon vaan niin kuin nyt täällä, että oli kiva, kiitos kaikille. Oli tosi kiva olla mukana tässä ryhmässä. Että semmosia. Hyvä. Joo. Mitäs sä, Kati, voisit sanoa rumaasti tässä? Voi ei. En mä
osaa sanoa, mutta kun syvät kiitokset kaikille. Oli upeaa olla myös tämä, mikä mä tässä nyt olin, tämä tuoja. Joo, päähenkilö. Aiheuttaja. Mutta mitä mulla pyöri päässä, niin jotenkin mitä tästä ottaa, kun mä teen yksilötyötä, niin mulla jotenkin tuli semmoinen olo, että rohkeammasti semmoisia vaan kysymyksiä heittää niin kuin yksilöllekin. Tuosta vaan jotain. Välillähän nämä sun kysymykset on ihan... Tuntui ihan järjettömistä. Joo, kyllä juuri näin. Ja se on se, mistä me puhuttiin yhdessä hypnoterapian työnohjausryhmässä. Et kun se minä alkaa hukkua, siis et se on se jukurttitaso terapiassa. Että niin kuin minä häviää ja se tulee jostain. Eli peilisolut juttelee, siis peilisolujen ja dementian kanssa käy päässä sisäinen kamppailu. Siis, peilisolut juttelee ja se on esimerkiksi hypnoterapiassa, se on se niin kuin ikään kuin yksi korkein taso. Sä lakkaat olemasta niin kuin tavoitteellinen, sä vaan resonoit, mutta tietysti se vaatii niin kuin ison työkalupakin. Jes, Arja, mitäs Turus? No mitäs Turussa? Todella mielenkiintoinen sessio ja tätä lisää ja tuntuu tosi mielenkiintoiselta. Et kiitos, että pääsin mukaan. On oppimista ihan hirveästi, mutta nyt, ja sitten koko aika sitä, että vaikka ei ollutkaan itse siinä mukana, niin sitten kuitenkin sai, niin kuin tässä just muutkin sanoi, niin sai itsekin myöskin onnellisuutta ja muuta. Tässä. Kiva. Ja siis niin, ja jos aina voi niin kuin kehitys on niin kuin pääjuttu, niin aina voi tehdä vaikeammasti, että kun sä juttelit esimerkiksi siitä potentiaalisesta asiakkaasta, niin periaatteessa voidaan kokeilla esimerkiksi ensi kerralla, jos meillä on semmoinen porukka, että me tehdään niin kuin ihan jonkun tuntemattoman ihmisen konstellaatio. Että mä oon tehnyt esimerkiksi niin kuin omalle pojalleni, jolla on ollut jossain kohtaa kohtuullisen isoja vaikeuksia ja niin kuin se, mitä terapiassakin, niin kuin, nyt mä oon ikään kuin humoristisesti yritän peitellä tällä nyt omaa kaunista surua, niin terapiassakin joskus, että ei tässä mulle mitään tapahtunut, mutta äiti tuli paljon mukavammaksi. Siis, et voi tehdä muille ihmisille. Voisiko ajatella, että jos hän haluaisi, niin pääsisikö hän tähän mukaan? Totta kai. Niin, sehän olisi tosi mainio. Sehän olisi tosi mainio. Me voidaan kommunikoida siitä. Joo. Oikein hyvä. Kiva. Tapsa, mitä mietit? Mä yritän miettiä sitä. Sä pidit siellä meidän ihanassa Peipsi-ryhmässä yhden. Mut mikä se oli se sana, mikä se oli? Se oli niin kuin jotain... Transcendenssi. Transcendenssi. Mitä tämä on transcendenssin näkökulmasta? Tämä oli kyllä se aika transcendenttinen kokemus, siis kiitos siitä. Ja siis ihan samat ajatukset kuin muillakin, että vaikka tässä tuntee, että on tavallaan ollut katsomossa, niin saa kumminkin ollut pelikentällä. Ja semmoinen aika lämmin olo ja semmoinen, että on aika sinne hellä ollut tämä lähestymistapa. Itselläkin semmoisia helliä lämpöisiä tunteita tässä kohti niitä transcendenttisia kokemuksia. Ja kiitos oikein. Ja olen mielellä jatkossa mukana ja on mielessä jotakin jo teemojakin vähän, mitä voisi ehkä pyörittää. Kiva. Ja jos tulee teema, niin laita viesti. Siis että sä oot niin kuin tämmöinen... Niin kuin, mihin se Opelix putosi, sen taika-ämpäriin, siis, niin sä oot tämmöinen niin kuin älyllinen taika-ämpäri, että jos sä tuot jonkun voima-ämpäriin, niin mä puhun ihan sekaviin, mutta mä tiedän, että ymmärrätte, vaikka mä alkaisin puhua swahilin kieltä, jos tulee joku teema, niin laita viestiä mulle. Joo. Kiva. Päivi Ylänieltä vai, ei kun Säkylästä. Joko väitöskirja alkaa valmistua tämän jälkeen? Ei tästä saa puhua. No, täytyy sanoa itse asiassa, kun me juteltiin puhelimessa eilen, niin kyllä mä pikkasen aloin nyt katsella sitä taas uudella silmällä ja tuli jotain ideoita, mutta voi olla, että häviän jonnekin taas transcendenssiin senkin kanssa.
Tämä voisi tehdä, Päivi, ihan oikeasti. Niin kun siinä ei ole niin isoa vaara. Mä tunnen sut pitkältä ajalta. Siis, niin sä voisit ihan oikeasti tehdä siitä konstellaatiot. Miksi se väitöskirja ei valmistu? Mm. Siis kun sä oot ihan, niin kun, sä oot ihan niin kun hirvittävän älykäs. Ja se on, niin kun, se on melkein niin kun sellainen niin kun, joku kidutuskolkata, missä sä oot mennyt. Siis, ja silloin joku logiikka siellä takana. Sitä logiikkaa voisi katsoa. Siis, että, mieti sitä, jos haluat. Niin sitä voisi ihan oikeasti. Eikä se tarkoita, että nyt perhana tehdään sellainen konstellaatio, että kohta päästään karonkkaan. Ei se tarkoita sitä, vaan että tutkii sitä, koska siellä on joku muu niin kuin matemaattinen malli takana. Päivi Tampereelta, mitä kiitos paljon sulle molemmille päiville. Tampereen Päivi, mitä ajatuksia? Mä toivon, että tätä ei pidetä kauhean henkisenä puheena, ja jotenkin mulle tuli semmoinen ymmärrys ajatuskonstellaatiosta, että mä olin niin kuin sumussa ja oli valkoinen pohja, sitten sumu hälveni ja sinne alkoi ilmaantua kasveja ja ihmisiä ja polkuja. Mä koin tämän jotenkin semmoisena luomistilanteena tämän koko jutun. En mä tiedä, mitä mä odotin, mutta kummasti vaan kaikki elämä rupesi tapahtuu. Wow. Wow. Tota ei kerrota kenellekään. Siis. Kaikki Facebookissa. Ei. Tämä on nyt salaisuus meidän, niin kuin, meidän porukasta. Tätä ei ulospäin sitten kerrota kenellekään. Hyvä, joo. Ei, kiitos Päivi, aivan upeita. Oikein hieno. Yes. Mä yleensä näissä ryhmissä ollaan tässä kohtaa, että kaikki huutaa hallelujaa, mutta ei nyt. Okei. Taija, mitä sulla on mielessä? No, ainakin uskoisin, että mä pääsin kärryille, että mitä tämä on, että se mikä oli ajatuskin. Niin vähän saisi jotakin käsitystä. Joo, mielenkiintoista. Kiva, kiitos. Jari, hiljaisuus puhuu. Mitä sä sanot? Vai ollaanko hiljaa vaan? Joo, kiitoksia kaikille. Tosiaan minun mielestä on hieno semmoinen luottamuksen ympyrä ollut meillä, että me ollaan todellakin luotettu toisiimme ja todistettu, että se on ensinnäkin mahdollista ja sitten kaikki ihmiset on enimmäkseen, tai suurin osa ihmisistä on ilman muuta luottamuksen arvoisia, niin että siinä mielessä semmoista on, että me ollaan niin kuin heittäydytty hyvin turvalliseen ympyrään tässä ja kiitoksia sitten kaikille tästä hienosta jakamisen tilaisuudesta. Hienoa. Mä aina niin kuin innostun, siis kun Jari on niin kuin semmoinen mestari, että mä viitti alkaa sitä nyt. Jari voisit vetää, kun Jari ei varmaan koskaan vetänyt konstellaatio, mutta se olisi hieno nähdä, kun sä vetäisit konstellaatio. Se voisi olla niin kuin seuraava, ei seuraavalla kerralla vielä, mutta se voisi olla, mä luulen, että siitä tulisi niin kuin ihan Rembrandtit jäisi kakkoseksi. Se olisi mielenkiintoista nähdä, kokeilla, jos sä vetäisit konstellaatio. Joo, ensimmäinen päivä huhtikuuta, aprillipäivänä voisin vetää. Yes, okei, okay. Kiitos kaikille. Mä laitan teille viestin, vastatkaa siihen, jos haluat tulla seuraavalla kerralla mukaan. Ja sitten saa lähettää niin kuin ihmisille sitä nauhaa, ymmärrätte mikä on mun intentio ja pyrkimys. Ja jos on mitä vaan, niin laittakaa viestejä. Siis, suuri kiitos, niin kuin aika usein sanot, että en ole teidän arvoinen. Kiitos, että sain olla mukana. Jes, palaamme seuraavalla kerralla. Kiitos. Hei. Kiitos. Hei. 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 Hei.